Tervehdys, se on suurleuka täällä ja pitkästä aikaa pikkusikaritesti. Rupesin tuossa kattelemaan mun pikkusikarivarastoa, että onkohan se mitään sellaista, mitä en olisi koskaan aikaisemmin kokeillut. Aika yllättävä ratkaisu löytyi, tämmönen tuote. Joten pikkusikaritestissä tänään reikäsigarri tuossa filterillä. Tää on Portugalista ihan selvästi ostettu. 2017 on siellä käynyt viimeksi, tarkalleen sanottu Madeiralla. Ja hämärästi se muisti palailee. Tosiaan taisin ostaa sieltä tämmöisen rasian, koska sieltä ei oikein sikareita löytynyt mistään. Pikkusikareita oli kuitenkin joitain kappaleita. 4,20 ollut hintaa. Ihan nätin näköinen rasia. Ja kun se avataan, niin sieltähän löytyy sisältä ihan nätti rivi. Perusfiltteri pikkusikareet. Tää on just sen näköinen ja tuoksune, kun ne kaikki marketti pikkusikarit aina tuppaa olemaan. Täällä on myös varmuuden vuoksi vielä tämmönen varoitus, siinä lukee ihan tälleen suoraan suomennettuun, että jos perheen ja kavereiden kanssa polttelet näitä, niin teillä on mukava. Odotukset ei ole järin suuret, joten nyt jo ihan heti ensi alkuun avannut yhden kroukun. Muuten kevät on aika mukavan pitkällä, täällä on ihan pirun kylmä, mutta lähipäivinä lämpenee. Vielä on pirun ehkä vähän luntakin maassa, vaikka jo koko talven sitä ollut, mutta nyt vähän heitti tossa. Ai että perus kroukku, on se hyvä. Taustalta kuuluu vähän tirinää. Kerron kohta, mistä se johtuu. Tässä on nyt yksi kappale pikkusikareita. Se on varsin tyypillisen näköinen, filterillinen. Ja tuoksu on lähestulkoon olematon. Perus pikkusikarin aromia tulee kyllä täältä rasiasta, mutta siinäkin joukkio on voimaa, sillä yksilö ei jaksa tuoksua. No kylmää maku ei ole minkäänlaista, ei kerrassaan mitään. Polttaisin sen, ja poltankin näköjään. Tää on yllättävän muuten pehmyt. Siis tää on oikeesti aika pehmyt. Näissähän on tyypillisiä tapaa semmonen paperin kitkeryys. En tiedä kattomatta, mutta no joo, näkee sen tosta reunasta. Tääkin on ruskean paperiin käärästy. Sen maku tässä on olemassa, mutta se ei ole niin pistävä kuin monessa muussa tapauksessa. Tämä maistuu savulle. Tämä ei oikeastaan ole hirveän pahanmakunen. Tämä on aika tyypillinen pikkusikari, mutta yllättävän pehmeä. 4,20. En tiedä, onko tänä päivänä enää voi olla, että 3 vuodessa on hinnat nousseet. Mutta jos tähänkin rahaa, tai sanotaan, että 5:10 kappaletta pikkusikareita, ei nää hirveän pahanmakuisia ole, niin ehkä se on ihan ok, jos näitä tällaisia haluaa polttaa. Mutta sitten taas lähinnä ihminen, joka tällaisia enimmäkseen polttelee, taitaa olla riippuvan nikotiinista ja kaipaa ehkä jonkinlaista korviketta, ehkä parempaa korviketta, hienompaa sikaria, pikkusikaria savukkeille, niin en osaa sanoa sellaisen puolesta, miten tällainen vaikuttaa, että saako hän siitä mitään irti. Jopa tällä hintaa antaa savukkeisiin näin paljon kalliimpi. Paitsi, no joo, Portugalissakin taisi olla aika edulliset noin savukkeet, en kyllä pahemmin niin perehtynyt, mutta ei tää kyllä mikään kummonen oo. Ei läheskään. Tää tuoksu, mikä tänne jää, on kuitenkin selvästi parempi kuin että joku seurueesta polttelisi savukkeita, kuten esimerkiksi rikehän tää liimeä kuin korsteeni, niin tästä jää ihan miellyttävän maku, mutta tässä ei ole mitään sellaisia hyviä aromeita, vaikkei tässä ole paojakaan, niin joistain löytyy mukavasti makeutta, pirteyttä, jotain tällaista. Tässä ei ole mitään. Tämä on hyvin tasaisen harmaa, mutta kuitenkin ei paha, eli siis mauton. On se tavallaan paha sekin. Mikä tilisee grilli? Siellä on muuten kanan liekkisiipiä ja pari tuommoista skäikälettä. Ei huono. En nyt osaa sanoa tästä mitään. Ei ole mikään hyvä, siis puhutaan pisteessä varmaan jossain 5-6 luokkaa. Mutta katsotaan tuossa lopussa, mikä se on se meininki. Mutta tää nyt on tämmönen pikkusikari. Sellainen niin kuin ne kaikki muutkin. Ei ehkä ihan niin kitkerä, mutta kuitenkin kakkaa. Nyt on reikki polteltu ja sikäli ehkä aika erikoinen pikkusikari, että se ei ihan oikeesti ole mitään todella pahaa makua. Toisaalta tää on yhtä mauton ollut koko aika. Tässä ei ole minkäänlaista muutosta tapahtunut koko varren mitalla. Ja tää on ehkä yksi pahimman makuisia, mauttomia pikkusikareita, jos voi näin sanoa. Tän tylsemmäksi ei enää pikkusikari mene. Paha makukin on sen tää maku, mutta kun ei tässä ole minkäänlaista makua.
tosi vaikea lähteä suosittelemaan, paitsi jos nyt haluaa elvistellä, että hei nyt meikä polttaa pikkusikaria ja saa jostain näitä käsinsä. Niin tää on varmaan siinä mielessä oikea ratkaisu, ettei se maistu miltä, että sitten niin kun sen pystyy polttamaan, mutta se ei ole kivaa. Ei siitä saa mitään irti. Sitten pahammakoinen pikkusikarikin sentään aiheuttaa jotakin mielipiteitä, mutta tää ei sen vertaa. Että siis tää on kyllä turhanpäiväinen tuote, on vaikea ymmärtää, miksi tällainen on olemassa. Toki yhtä vaikea ymmärtää tai jopa vaikeampi, miksi on selvästi pahanmakuisi. Mutta jotkut pahanmakuiset pikkusikarit, alussa pahanmakuiset, muuttuu jossain vaiheessa ihan siedettäviksi. Mutta tämä ei kyllä, niinku, tämä on ihan omituinen tuote. Sanotaan, että pisteet on nyt, kyllä se on 50, että sen verran tulee sikäli, että se ei ole paha ja sen voi polttaa. Mutta ei siinä niinku, sit mitään muuta olekaan. Tämä on oikeastaan yksi syy siihen, minkä takia minä en enää hirveästi tykkää pikkusikareista. En ole kyllä koskaan oikein niin kuin polttanut pikkusikareita, en tavan enkä minkään muukaan vuoksi. Joskus ehkä grillates nyt menee tässä näin, niin kuin on videoillakin monesti nähty, mutta tämä on kyllä yksi syy siihen, miksi en polttele kovin paljon pikkusikareita. Ei näistä ole mihinkään kerrassa. Mutta hei, kiva kun kattelit tämän pikkusikaritestivideon. Seuraavaan pikkusikaritestivideon saattaa taas tovi vierähtää. Täällä on muuten aktiivihiilisuodatin, sen tuntee nyt kun tää on lämmennyt, niin tää on tästä keskeltä ihan löysä tää filtteri. Ja rahisee. Tai joku tämmönen hiilisuodatin. Ilmeisesti se on niin tehokas, että se suodattaa tästä ihan kaikki maut myös.